Maailmassa on monia kirjoja, mutta on ainoastaan yksi kirjojen kirja, Raamattu. Tässä ohjelmasarjassa Raamattu ja ihmiskunnan tulevaisuus käsittelemme nytten mielenkiintoista teemaa. Nimittäin, miksi on perusteltua väittää, että ylöstempaus tapahtuisi ennen vihan aikaa? Tätä mielenkiintoista teemaa on kanssani käsittelemässä täällä studiossa Avainmedian pitkäaikainen toiminnanjohtaja Niilo Närhi. Niilo, tervetuloa. Kiitoksia. Niilo, olemme usein kuulleet, että John Nelson Darby kehitti 1830-luvulla opin ennen vihan aikaa tapahtuvasta ylöstempauksesta. Onko asia näin? Niin, tämä on yksi, sanoisin, aika tärkeä argumentti, jota ne henkilöt käyttävät, jotka uskovat yksiosaiseen Jeesuksen takaisin tulemukseen. Sen ainoa ongelma on se, että se ei pidä paikkaansa. Nyt on näin, että Darby, joka oli 1800-luvulla hyvin voimakas ja vahva teologi, niin hän kyllä kokosi eskatologiaan liittyvät palaset yhteen, niin suoritti niin sanotun koontamisen, jolloin hän keräsi eri lähteissä olevia eskatologian opetuksia ja palasia ja teki niistä yhden kokoelman. Mutta hän ei suinkaan itse keksinyt tätä aihepiiriä. Tähän kokoamiseen, minkä hän suoritti, niin siihen liittyi ja kuului muun muassa oppi kaksiosaisesta Jeesuksen palusta ja erityisesti myöskin siitä, että Israelin kansalla valittuna kansana on tärkeä rooli myöskin lopun ajan tapahtumissa. Hän kehitti yhdessä Schofieldin kanssa dispensationalismi-ajattelun, joka tarkoittaa sitä, että Jumala toimii eri tavoin eri aikakausissa ja että Israelilla on lopun aikana erityinen rooli. Tämähän tuli myöskin sitten tunnetuksi tämä Schofieldin selitysraamatun kautta, joka julkaistiin vuonna 1909. Tämä kuulostaa mielenkiintoiselta, koska nyt jos ajatellaan, että Darby kehitti tämän opetuksen, niin kuitenkin tuo ajatus, että Israelilla on merkittävä osa lopun ajan tapahtumista, niin vaikka Darbyn opetusta joku vastaväittäisikin, niin eikö Israelilla kuitenkin ole merkittävä rooli lopun ajan tapahtumista? No kaikki eivät sitä näe sillä tavalla ja me palaamme tähän juutalaisia ja Israelia koskevaan aihepiiriin hieman myöhemmin ja pyrimme sitten vähän kaivamaan sitä asiaa auki. No onko sitten olemassa todisteita siitä, että kristikunnassa opetettiin kaksiosaisesta Jeesuksen palusta jo ennen Darbya? Tämä on minusta tärkeä kysymys, koska useat Raamatun tutkijat, mainitsen nyt tässä muutamia nimiä, William Watson, Norman Geisler, Francis Gamelock, kaikki toteavat, että historia paljastaa meille 4 seikkaa ihan sieltä alkuseurakunnan ajoista lähtien liittyen Jeesuksen takaisin paluuseen. Kaikki kyllä uskovat, että Jeesus tavalla tai toisella palaavat takaisin, mutta nämä historian tutkijat ovat löytäneet 4 pointtia. Ensimmäinen on se, että kristityt ovat pitkin omaa historiaansa uskoneet ylöstempaukseen.
tietysti Paavalikin uskoi, koska hän kirjoitti siitä. Toinen pointti on se, että varhaisimmat kristityt kirjoittajat uskoivat Kristuksen välittömään paluuseen, eli että paluu voi tapahtua milloin tahansa. Kolmas pointti, useat heistä uskoivat Kristuksen paluuseen ennen 1000-vuotista valtakuntaa. Ja neljänneksi seurakunnan historiasta löytyy jo kauan ennen Darbyä paljon esimerkkejä uskosta ennen vihan aikaa tapahtuvaan ylöstempaukseen. Nämä ovat näiden tutkijoiden mukaan historiallisia faktoja. Aivan. Ja teologian professori Francis Gambelock toteaa näin. Uusien löytöjen myötä evankeeliset kristityt tulevat hiljalleen tietoisiksi, että pretribulationismilla, joka tarkoittaa Jeesuksen paluuta ennen ahdistuksen aikaa ylöstempausta, on paljon laajempi historia kuin sen esille tulo ainoastaan 200 viimeisen vuosisadan aikana. Tohtori William Watson toteaa kirjassaan Dispensationalismi ennen Darbyä näin. 1600- ja 1700-luvulla oli monia, jotka päättelivät, että ylöstempaus ja takaisinpaluu ovat kaksi erillistä ja eriaikaista tapahtumaa. Jotkut uskoivat jopa, että ylöstempaus tapahtuu ennen ahdistuksen aikaa ja ennen vihan aikaa tapahtuvan ylöstempaukseen uskoivat baptistit, myös monet johtavat anglikaanit ja jopa skotlantilaiset presbyteerit. Niilo, mitä oikeastaan tahdot nyt tällä edellisellä ajatuksella sanoa? No haluaisin niin kuin alleviivata tätä, että kun me keskustelemme erilaisista näkemyksistä koskien eskatologiaa ja vaikka ihan vapaasti voidaan olla eri mieltä joistakin yksityiskohdista ja niin me olemmekin ja voimme olla sitä rakentavalla tavalla, olisi kuitenkin erittäin hyvä ja tärkeää tarkistaa omat väitteensä mahdollisimman pitkälle ennen kuin niitä niin kuin tavallaan argumentteina nostetaan esille. Totean näin, että väite siitä, että oppi Jeesuksen kaksivaiheisesta tulemuksesta olisi syntynyt vasta joskus 1800-luvun puolessa välissä, ei pidä paikkaansa ja rehellisyyden nimissä sitä ei tulisi myöskään sitä argumenttina käyttää. Mitä kristikunnassa yleisesti ottaen ajatellaan tänä päivänä Jeesuksen toisesta tulemuksesta? Tämä on erittäin mielenkiintoinen kysymys. Nyt jos ajatellaan erityisesti herätyskristillisiä piirejä, evankelikaalisia tai evankelisia piirejä, niin siellä on 3 keskeistä niin kuin opetusta. Ensimmäinen on se, että Jeesuksen takaisin tulemus on yksivaiheinen. Ylöstempaus tapahtuu vasta silloin, kun Jeesus vihan ajan lopussa tulee näkyvällä tavalla, niin siinä yhteydessä seurakunta temmataan Kristusta vastaan ja seurakunta tekee tämmöisen U-käännöksen ilmakehässä ja palaa välittömästi Jeesuksen kanssa sitten maan päälle perustamaan 1000-vuotista valtakuntaa. Toinen näkemys on se, että tämä ylöstempaus tapahtuu ennen kun ahdistuksen aika muuttuu vihan ajaksi. Monet niin kun jakavat ilmestyskirjan 7 vuotta kestävän vaikean aikajakson 2 3,5 vuotta kestävään jaksoon. Toinen
on niin kuin vähän lievempi aika ja sitten loppu on sitä varsinaista vihan aikaa. Niin jossain siinä keskivaiheilla monet uskovat, että ylöstempaus tapahtuu. Ja sitten kolmas käsitys on tämä, mitä minä itse edustan, että Jeesuksen omat temmataan ylös ennen tätä 7-vuotista vihan aikaa tai suuren ahdistuksen aikaa, josta ilmestyskirja kertoo meille hyvinkin monin värikkäin kuvin. Nyt sitten, jos ajatellaan perinteistä opetusta niin kuin takaisinpalusta ja ylöstempauksesta herätyskristillisissä piireissä, niin se on ollut aika pitkälle ylöstempaus, joka voi tapahtua milloin vaan, ja että se tapahtuu ennen vihan aikaa. Tätä on edustanut maailmanlaajuinen helluntailiike. Jos menet nettiin ja katsot American Assemblies of Godin pääopinkappaleita, sieltä löytyy tämä helluntailiikkeen Grand Old Man, oikeastaan yksi näitä perustajahahmoja täällä Pohjoismaissa. Ruotsalainen Levi Petrus uskoi vahvasti tähän. Suomen helluntailiikkeessä on vuosikymmenien ajan opetettu näin. Norjan helluntailiike opettaa näin. Ja myöskin useat baptistiset liikkeet eri puolilla maailmaa opettavat, että ylöstempaus voi tapahtua milloin tahansa ja se tapahtuu ennen vihan tai suuren ahdistuksen aikaa. Olen kuullut sellaista opetusta. Olen täällä koto-Suomessa nuorena miehenä istunut seurakunnan tilaisuuksissa, missä johtava helluntaipastori on opettanut Jeesuksen takaisintulosta ja ylöstempaamuksesta seuraavalla tavalla. Hän sanoi näin, että minä mieluummin valmistan seurakuntaa siihen, että heidät temmataan ylös vihan ajan puolessa välissä, koska silloin ei ole mitään menetettävää. No Niilo, onko sillä loppupeleissä mitään merkitystä, missä vaiheessa ylöstempaaminen tapahtuu? Niin. Nyt kun puhutaan Jeesuksen takaisin tulemuksesta ja ylöstempauksesta, niin monet kristityt sanovat juuri niin kuin totesit tuon pastorin niin kuin väitteen olevan. Monet sanovat näin, että pretribulaatio, midtribulaatio, posttribulaatio, jotka siis termeinä tarkoittavat ennen vihan aikaa, vihan ajan puolessa välissä tai vihan ajan lopussa. Niin kauan kun se ei vaikuta minun pelastukseeni, niin ei voisi vähempää kiinnostaa, sillä ei ole mitään väliä. Näin siis jotkut ajattelevat. Itse ajattelen kuitenkin asiaa näin, että kyllä sillä on merkitystä. Opetus, että takaisintulo tapahtuu ennen vihan aikaa, on ainoa, joka osoittaa, että Kristus voi oikeasti palata takaisin milloin tahansa ja minun tulee olla aina valmis. Ja näin on oikeastaan historian saatossa tapahtunutkin. Kaikki sukupolvet ovat olleet valmiita ja odottaneet Jeesuksen tulemusta, jotkut innokkaammin, jotkut vähemmän innokkaasti, mutta aina on ollut tämä odotus päällä, koska on ajateltu, että ylöstempaus voi tapahtua milloin tahansa. Ja kaikki muut käsitykset periaatteessa opettavat, että seurakunta joutuu olemaan osan vaivan ajasta täällä tai sitten ihan sinne vihan ajan loppuun asti, joka tarkoittaa sitä, että eihän silloin Jeesus voi tulla milloin tahansa. Silloinhan me myöskin niin kuin kronologisesti asetamme hänen takaisin tulonsa tiettyyn ajankohtaan, joka on sutkot helppo myöskin laskea tietyistä Raamatun profetallisista tapahtumista, vaikkei ihan päivälleen, niin kuitenkin koko lailla tarkkaan. Nyt
Henkilökohtaisesti minä koen, että tämä opetus siitä, että Kristus tulee noutamaan morsiamensa, seurakuntansa ennen suuren ahdistuksen aikaa ja ennen vihan aikaa tältä maan päältä, se vaikuttaa minun Jumalakuvaani. Itse ajattelen näin, että mikä se sellainen sulhanen oikeastaan on, joka jättäisi morsiamensa tänne siihen aikajaksoon, jolloin hän joutuu rankaisemaan jumalatonta ja Jumalasta luopunutta maailmaa ankarilla tuomioilla ja vitsauksilla. Mun on niin kuin vaikea nähdä tässä mitään mieltä. Mitä tämä oppi milloin tahansa tapahtuvasta Jeesuksen toisesta tulemuksesta, siis ylöstempauksesta tässä tapauksessa, mitä se on aiheuttanut, vaikuttanut kristittyihin? Tämä on mielenkiintoinen kysymys. Mä luulen, että jos sä kysyisit tätä kysymystä 10 eri pastorilta tai uskovalta, joka on pitemmän aikaa ollut uskossa, niin sä saattaisit saada 10 vähän erisävyistä vastausta. Mutta minulle ja aika monelle muullekin ajatus siitä, että Jeesus voi palata takaisin milloin tahansa, ylöstempaus voi tapahtua milloin tahansa, niin se vaikuttaa sen, että minulle tulee halu antautua kokonaisvaltaisesti palvelemaan Herraan ja rakentamaan hänen valtakuntaansa niin kuin asian edellyttämällä tämmöisellä kokonaisvaltaisuudella. Henkilökohtaisesti minulle se vaikuttaa arvoihin, se vaikuttaa päämääriin ja asioihin, joita minä priorisoin, asetan etusijalle omassa elämässäni. Ehkä se vaikuttaa myöskin sitä, että en kiinnostu liikaa niin kuin materiasta ja tästä, mitä maa ja sen mustat mullat kykenee minulle tarjoamaan. Toki uskon tässä Lutherin opetukseen, että jos minä tietäisin, että maailmanloppu on huomenna, niin minä istuttaisin tänään omenan siemenen. Tällä tavallahan meidän tulee elää. Mutta myöskin tietoisuus siitä, että kaiken loppu on lähellä, niin aikaan saa tiettyjä tämmöisiä arvoihin vaikuttavia tekijöitä. Ja myöskin, tämä on äärettömän tärkeä, kun katselen tämän päivän maailmaa ja huomaan, kuinka kansojen taivaalle kerääntyy synkkiä tummia pilviä. Tuntuu, että me olemme menossa jotain suurta niin kuin kaaosta kohden. Ultranationalismi nostaa päätänsä eri puolilla maailmaa. Ihmiset eri kansoissa niin kuin elävät ristiriidassa toistensa kanssa ja aseita kalistellaan ja on paljon niin kuin synkkiä aineksia, joka vie ihmisiltä niin kuin toivon tulevaisuudesta. Mitä tulevaisuutta? Jos minä olisin jumalaton ihminen ja ottaisin nyt Jumalan ja lopun ajan tapahtumat pois tästä niin kuin tietoisuudesta, niin kyllä aika lohdutonta jotenkin täällä olisi niin kuin elää. Niin tietoisuus siitä, että Jumala tietää kaikki asiat edeltä käsin, hän kontrolloi, hän hallitsee, hän istuu valtaistuimen keskellä, niin näinäkin vaikeina aikoina, niin se jotenkin antaa toivoa ja näköalaa, että tunnelin toisessa päässä loistaa kirkas valo. Tuo on myöskin mielenkiintoinen näkökulma, että kun muistelen helluntailiikkeen alkupäiviä, silloin Amerikoissa ja myöskin Suomessa,
niin silloin näytti olevan tietenkin monia asioita, mutta 2 asiaa. Numero 1, odotettiin Jeesuksen Kristuksen pikaista takaisin tuloa. Ja siinä rinnalla oli mahdoton tärkeys lähetystyön tekemiseen. Miten sinä näet tämän Jeesuksen odottamisen ja lähetystyön keskinäisen suhteen? No, tämä on juuri niitä asioita, joihinka Jeesuksen milloin tahansa tapahtuvan paluun odotusaikaansa ihmisissä. Kun vuonna 1906 Azusa-kadulla puhkesi tämä karismaattinen herätys, jonka seurauksena ihmiset alkoivat täyttyä pyhällä hengellä, puhuivat kielillä, kokivat erilaisten armolahjojen vaikutusta, niin välitön seurausilmiö tästä tuli palava odotus, Jeesus voi tulla milloin tahansa. Nähtiin tämä, että näinä viimeisinä päivinä hän vuodattaa henkensä kaiken lihan päälle ja alkaa tapahtua eskatologisia asioita, joihin kuuluu myöskin Jeesuksen takaisin tulemus. Ja on mielenkiintoista katsoa näitä alkuhelluntalaisia siellä vähän yli 100 vuoden takana, niin hätäsieluista oli välitön seurausilmiö. Jeesus tulee pian. Nyt meidän on annettava itsemme, pantava kaikkemme likoon siihen, että naapurit, sukulaiset, omaiset saa kuulla pelastussanoman ja tietoisuuden siitä, että Jeesus palaa pian takaisin. Ja toinen ilmiö oli sitten rakkaus lähetystyöhön. Tuolla merten takana on pakana kansoja, jotka eivät ole kuulleet evankeliumia. Alettiin lähettää lähetyssaarnaajia Kiinaan, Intiaan, Aasiaan, Afrikaan, eri puolille maailmaa. Ja yksi motivaattori, tekijä, joka ajoi ja johti tähän, oli palava Jeesuksen takaisin tulon odotus. Tämä on valitettavasti kadonnut meidän keskeltämme. Niin kuin ohjelmasarjamme alussa totesin, niin vuosikausiin seurakunnissa ei enää puhuta Jeesuksen takaisin tulemuksesta. Jos pelottelemalla sitä tehtiin ennen vanhaa, niin nyt meidän tulisi tehdä sitä sillä tavalla, että se motivoi uskovia. Älä työnnä niin kuin juuriasi liian syvälle tämän maan mustiin multiin. Ole valmiina palveluksen työhön ja ole valmiina kohtaamaan Jumalasi, tulipa hän milloin tahansa. Niin, että tästä sitten versoo sielujen voittamisinto ja rakkaus lähetystyöhön. Vielä on meillä aika paljon maata valtaamatta. Niilo, kiitos hyvin paljon taas tämänkertaisista opetuksista. Kiitos paljon. Jeesus tulee pian. Jeesus voi tulla millä hetkellä tahansa. Kun me luotamme tähän, se saa aikaan meissä evankelioimisintoa, intoa tehdä lähetystyötä ja tahdomme olla koko ajan valmiina. Kiitos kun jatkat näiden lähetysten seuraamista. Raamattu ja ihmiskunnan tulevaisuus. Siunausta sinulle. Jos haluat tukea Raamattu ja ihmiskunnan tulevaisuusohjelmaa, niin soita numeroon 0600 101 77 tai lähetä tekstiviesti numeroon 16499. Voit myös antaa tukesi ruudussa näkyvälle pankkitilille viitteellä 2011. Kiitos lahjoituksestasi.